Jyri Eippo Normaalista ja edelleen paikalla myöskin Toni. Jutellaan ensin Martin kanssa muutama asia nykykuulumisista, eli uutisia uudesta levystä, mitä on koko kevään ajan odotettu, niin edelleenkään ei mitään varsinaisia uutisia ole olemassa? No ei ole mitään uutisia. Ehkä uutinen on se, että ei ole uutisia. Te olette itsellenne kuitenkin tehnyt jonkinlaisia aikatauluja, milloin levyn pitäisi valmistua, olette tehnyt biisejä ja käynyt jo studiossakin pohjia tekemässä. Eikö Epe suurena levymokulina tai levyyhtiön johtajana aseta teille mitään takarajoja, milloin levyt pitää olla valmiina? Ja se tietää paremmin olla asettamatta meinaan. Ei sitäkään oikein mitään tulisi, jos meillä olisi joku aikataulu, niin me vaan mudittaisi. No nyt on kuitenkin sitten taas se hetki kesästä, kun maailman ahkerimmin keikkaileva bändi Eppu Normaali on valmiina nousemaan sitten lavalle Rantarokissa sekä Vaasassa että Hyvinkäällä. Kuinkamoisessa keikkakunnossa olette tällä hetkellä? Kuinka paljon olette treenanneet? No me ollaan pari viikkoa, vähän reilu kaksi viikkoa treenattu ja soiteltu biisiä lävittä. Ja kyllä se aika hyvin on sujunut. Lähinnä Panssi ja minä ollaan enemmän kesäterässä. Pojathan soittelee skriippareissa ja tollaan noin niin kuin harrastaa sitä soittelemista enemmänkin. Kyllä se yllättävän hyvin on mennyt. No saadaanko nyt näillä kesän kahdella ainoalla keikalla, niin saadaanko niillä kuulla mitään mahdollisesti uutta materiaalia? Ainoastaan uusi vanhaa. Kyllä. No Toni, sä itse asiassa ensimmäistä kertaa tapaat Martti Syrjän, sä et ole koskaan aikaisemmin tavannut keskenään. Mitä Martti Syrjä tarkoittaa sulle? Lähdetäänkö nyt siitä, että et välttämättä muista, mutta 96 vuoden Emma Kaalassa. Tos perkele. En muista, en. Siellä, no niin, no et varmaan niin. No niin, no tota kuitenkin, niin. Ja mitä Martti Syrjä, no en mä nyt tässä viitti ruveta persettä nuoleen. Ei. Mutta onhan se, kyllä me ollaan soitettu Poliisi pamputtaa kappaletta pienenä keikoilla ja kämpällä sitäkin enemmän ja siinä on semmonen, no miten sitä nyt voisi sanoa, kyllähän se nyt on semmonen jonkinlainen idoliasetelma tietysti hyvin pitkästi ollut. Ja jo siitä lähtien, kun serkkuni vuonna 1986 muistaakseen Heinolassa Jyrää-konsertilla oli saanut Martti Syrjän nimmarin käteensä eikä pessyt sitä pohjalta 3 viikkoon, niin kai mä silloin jo ajattelin, että on kai se tähti ja näin. Kyllä. Jos ajattelee sitä tilannetta, Eppu Normaali aloitteli 70-luvun lopussa, 77 suurin piirtein, aloititte 90-luvun alussa. Noin musiikillisesti, jos ajattelee, niin teidän aikaan tuommoinen proge ja tuommoinen massiivinen musiikki oli aika jylläävää, ja teidän aikana taas tuommoinen dance pop aika jylläävää, ja te lähditte molemmat niin kuin sitten yksinkertaistamaan sitä kuvioa. Ootko sä, Martti, nähnyt tuossa Apulannan ja Uuspunkin Suomeen tulemisessa niin kuin saman reaktion kuin mitä tapahtui silloin, kun te aloititte? Kyllä, siinä mun mielestä ihan samoja piirteitä, että sanotaan näin, että aina silloin tällöin on ihan terveellistä, että nuoret miehet keksii, että soittaminen on kivaa ja siinä niin kuin täytyy olla munaa ja potkua ja jotain siis omaa juttua. Et se on ihan sama kuvio kuin mitä meillä aikoinaan kävi. Et ei siinä ole mitään ihmeellistä. Se on hyvin luonnollinen reaktio. Kun tavallaan ympäristö, musiikillinen ympäristö on semmoinen kuin se on. Et meidän aikana tosiaan proge oli aika karmeita pieruilua. Ja nykyään tämä helvetin säksetys on ihan yhtä kamalaa. Yhtyykö Toni lausuntoi? No, jossain määrin kyllä. Tuohan on itse asiassa aika mielenkiintoista. Sellainen tämä uuspunk-juttu. Mä oon aina vierastanut vähän sitä. Se on ihan järjetön nimitys. On. Mut sellainen, että mehän itse kun ruvettiin tältä, no periaatteessa punk-pohjalta vetämään, niin ei mä koskaan niinku kelattu sitä asiaa silleen, että joku on jo tehnyt tän. Ei se niinku, ei se oikeastaan ollut mitään väliä. Mä oltiin vaan, että kovia bändejä, jee, soitettiin ja se niinku lähti sitä kautta. Ja sitten tää kaikki, kun monesti on tästä meidän levyyhtiöstä just verrattu Pokon alkuaikoihin, niin eihän me sitäkään ole koskaan sillä itse kelattu, että se on nyt oikeastaan jälkeenpäin, kun vähän niinku oppinut tietään, että mikä tää kuvio on ollut joskus, niin sitä kautta sit hokannut nämä yhtäläisyydet tähän vanhempaan meininkiin. Mutta eihän se millään lailla niin kuin teidän suoritusten arvoa alenna, että joku on
onnet on tehnyt ne aikaisemmin. No, niin, no se vaan, että eihän se varmastikaan, toivoisin, ettei se alenna, mutta sitä vaan välillä aina niin kuin joskus tuossa varsinkin pari vuotta sitten vielä, niin korpes kauheasti se, että se vedettiin aina just, että 70-luvun lopun reseptillä soittava apulanta, niin se oli niin kuin alkoi sijappaan se, että kun me nyt kuitenkin, sanotaan nyt ihan mitä vaan, niin on myös hintsan verran tästä niin kuin 90-lukuista vaikutettakin tässä mukana. Että se oli sellainen ihmeellinen, tällainen, sanotaanko, tämmöinen naksu, mitä se aina aiheutti päässä, se 70-luvun lopun resepti. Että oliko se sitten, että osa ihmisistä ja toimittajista halusi nähdä välttämättä sen suorana toisintona tästä aivan ja suorana tällaisena oman nuoruutensa uudelleen elämisenä tai tälleen, että ja luonnollisesti vähän sitten katsoo vielä, että meidän juttu oli parempi silloin. Joo, mä uskon, että tuossa on aika paljon tuommoista ajattelua mukana ja sitten yleensäkin toimittajien taipumuksena on juosta niin kuin toistensa perässä, kun yksi keksii, että tämähän on ihan sama juttu kuin oli silloin ja silloin, tai siis jonkun tämmöisen oivalluksen saa, niin kaikki hokee sitä samaa. No, mutta sä oot, Martti, sanonut kuitenkin sen, että Suomi Rock on sun mielestä on suurin piirtein kuollut, eli näissä jätkissä on ainut se tulevaisuus, mikä siellä Suomi Rock'n'Rollissa voi olla. Oot sä täsmällisesti oikeasti sitä mieltä, että tällaisissa kundeissa se on? No en mä nyt kai oikein ihan tosissani tommosia asioita suustani päästelisi, jos en mä sitä mieltä olisi, että mun mielestäni se on kauhean huonossa kantimissa, tosin mä en ole mikään asiantuntija, mä tiedän rock'n'rollista suurin piirtein yhtä vähän kuin sika hopea lusikasta tänä päivänä. Eli, niin mä nyt on vaan sitä mieltä, että en mä nyt oikein laske niin kuin rock'n'rolliin sitten näitä aikakoneita ja muita tämmösiä, että kun tää meidän aika nyt nähtävästi niin kuin on aika koneellistettua, niin kuin vähän sillai irtautunut semmosesta niin kuin kitarabänditaustasta ja näin, niin se on hirveen makuasia, mutta että mä en näe siinä kauhean paljon semmoista musiikillista kehitystä, mutta se on, ehkä se johtuu siitä, että mä oon tämmönen menneisyyteen tuijottaja ja luutunut omaa musiikkimakuuni ja sillä hyvä, että ehkä mun mielipiteeni voi jättää omaan arvoonsa. Niin voi, siis musiikkia kulkee eteenpäin, mutta näissä on se kuvio. Entäs sitten Toni, kun ajattelet, että Epunormaali aloitti siis ränttätäntä popilla, siis niin kuin suoraviivaisella rock'n'rollilla, mutta sen jälkeen kehittänyt siitä niin kuin aika melodista ja monimuotoistakin poppia. Näet sä, että apulanta periaatteessa voi kehittyä samaan suuntaan, vai onko se sellainen, minne te ette halua missään tapauksessa mennä? En tarkoita matkia Epunormaalin tietä, mutta että jotain samankaltaista. No, mulla on lähinnä sellainen käsitys tästä asiasta, että en mä usko, että tai mä uskon, että se vaatii sellaista tietynlaista mielenlaatua ja tietynlaista suhtautumista asioihin tehdä esimerkiksi tämmönen pitkän linjan rock-veto tulleen niin kuin pohjalta 20 vuotta. No, onko teillä sitä sen? Ei meillä varmaan niin kuin, musta tuntuu nyt ei ole niin kuin pohjalta viikoittain, että rupeaa olemaan takki tyhjää, ja kun nykyisin on kauhean se, että kaikki menee niin älyttömän nopeasti eteenpäin. Ja en mä tiedä yksinkertaisesti, että mä vaan yritän sellainen, että niin kauan kuin tää nyt on about hauskaa, mukavaa, mielekästä, niin kauan kuin tuntuu itsestään, että nyt lähtee kovaa musaa, niin kauanhan tätä tekee, ja et en mä uskaltaisi lähteä sanoon koskaan, että kyllä me tätä 10 vuoden päästä tehdään. Koska se nyt olisi ihan mitä vaan sitten sanoa tolleen. Mut toivoisin, että meilläkin, niin, että jos tämä homma jatkuu. Eihän mä tiedä koskaan. Mä luulin jo viime keväänä, että tää oli tässä. Ja musta tuntuu kerran viikossa, että tää on tässä. Mut se, että jos tämä jatkuu, mä toivon, että se kehittyy. Suuntaan jos toiseen, mutta kunhan niinku itse nauttii siitä kehityksestä, niin näin mä toivoisin, että tää menee. Kyllä. No ihan nopeasti lopuksi vielä Martilta sitten, että kannattaako se yli 20 vuoden ajan ihan nopealla vastauksella Tonille, että kannattaako se yli 20 vuotta tehdä sitä uraa? No sanotaan näin, että kyllä se kannattaa sikäli, että jos edelleenkin, jos siitä nauttii, niin jos tykkää sitä hommasta, niin se on ihan kannattava. Kiitoksia herrat ja juhannuksena Rantarokissa molempia bändejä sitten Hyvinkäällä ja Vaasassa.